Hei suomen kielen opiskelijat! Suomen kielen verbeissä yksi pieni ero voi muuttaa koko lauseen merkityksen. Kaadatko kahvia vai kaatuuko kahvi? Entä jatkatko kokousta vai jatkuuko kokous? Tässä videossa opit, mitä eroa näillä verbeillä on ja miksi se ero on tärkeä. Katsotaan ensin esimerkkejä A2-tasolla ja sen jälkeen B1-tasolla. Kannattaa katsoa video loppuun asti, sillä siellä on pieni ilmoitus. Aloitetaanpa sitten. Verbit voidaan jakaa kahteen ryhmään. Intransitiiviverbit ja transitiiviverbit. Intransitiiviverbi kertoo tapahtumasta, joka tapahtuu ilman tekijää. Puu kaatui. Puu kaatui. Kukaan ei kaatanut sitä, se vain tapahtui. Transitiivinen verbi eli transitiiviverbi tarkoittaa, että joku tai jokin tekee jotakin ja tekemisellä on kohde eli objekti. Tuuli kaatoi puuhun. Tuuli kaatoi puuhun. Tässä tuuli on tekijä ja puun on objekti. Katsotaan vielä ero passiivin ja intransitiiviverbin välillä. Intransitiiviverbillä ei siis ole tekijää. Verrataan tätä passiiviin. Puu kaadettiin. Puu kaadettiin. Tässä lauseessa tekijää ei mainita, mutta me tiedämme, että joku teki sen. Joku kaatoi puun, vaikka emme sano kuka. Eli passiivissa joku tekee, mutta tekijää ei kerrota tai tekijä ei ole tärkeä. Intransitiiviverbillä ei ole tekijää ollenkaan. Asia vain tapahtuu. Katsotaan vielä lisää esimerkkejä eri aikamuodoissa. Puu kaatui, ei objektia. Tuuli kaatoi puun. Objekti on puuhun. Voi ei, kahvia kaatui läppärille. Voi ei, kahvia kaatui läppärille. Ei objektia. Kaadanko lisää kahvia? Kaadanko lisää kahvia? Objekti on kahvia. Kahvikuppi on kaatunut. Kahvikuppi on kaatunut. Ei objektia. Joku on kaatanut kahvikupin. Joku on kaatanut kahvikupin. Objekti on kahvikupin. Jatketaan sitten ja katsotaan verbipari jatkua, jatkaa. Ensin presens. Kurssi jatkuu syksyllä. Kurssi jatkuu syksyllä. Ei objektia. Hän jatkaa kurssia syksyllä. Hän jatkaa kurssia syksyllä. Objekti on kurssia. Sitten imperfekti. Heidän opintonsa jatkuivat yliopistossa. Heidän opintonsa jatkuivat yliopistossa. Ei objektia. He jatkoivat opintojaan yliopistossa. He jatkoivat opintojaan yliopistossa. Objekti on opintojaan. Seuraavaksi perfekti. Matka on jatkunut jo viikkoja. Matka on jatkunut jo viikkoja. Ei objektia. Hän on jatkanut matkaansa jo viikkoja. Hän on jatkanut matkaansa jo viikkoja. Mistä sitten voi tietää, mitä verbiä käyttää? Mitä enemmän kuuntelet, luet, puhut ja kirjoitat ja ylipäätään käytät suomea, sitä tutummaksi nämä verbit tulevat. Ei ole vain yhtä sääntöä verbien muodostamiseen, mutta on joitakin malleja.
joiden avulla voit oppia tunnistamaan näitä verbejä. Katsotaan seuraavaksi niitä tarkemmin. Esimerkiksi joissakin verbityypin yksiverbeissä on usein johdos, jossa intransitiiviverbin loppuun tulee u tai y. Jatkua, jatkaa. Löytyä, löytää. Kaatua, kaataa. Vaihtua, vaihtaa. Melko yleinen johdin on myös UTU tai YTY, utu tai yty, ja sellainen voi olla verbityypissä 1 ja 4. Avautua, avata. Hautautua, haudata. Pukeutua, pukea. Sitten taas joskus voidaan tehdä muutos toisinpäin, eli transitiiviverbi toimii siten, että siellä on TTA tai TTÄ. Jäädä, jättää. Kadota, kadottaa. Soida, soittaa. Syödä, syöttää. Joissakin verbeissä intransitiivinen muoto syntyy lisäämällä pitkä vokaali ja NTU tai NTY, kuten esimerkiksi verbeissä häiriintyä, häiritä, kiusaantua, kiusata, pilaantua, pilata, vaivaantua, vaivata. Verbityypit voivat antaa vihjeitä. Esimerkiksi verbityypin 6 verbit ovat usein intransitiivisia. Kylmetä, pimetä, vanheta. On hyvä muistaa, että kaikki verbit eivät muistuta toisiaan, vaan verbit voivat olla täysin erinäköisiä. Esimerkiksi palaa, polttaa, kuolla, tappaa. Lisäksi on hyvä muistaa, että kaikilla verbeillä ei ole tällaista paria ollenkaan. Siirrytään sitten B1-tason esimerkkeihin. Kaatua, kaataa. Ja kerrataan vielä, että kaatua on intransitiivinen verbi, ei objektia. Kaataa on transitiivinen verbi ja yleensä sillä on objekti. Ensin presens. Tietokone kaatuu jatkuvasti ja se hidastaa työntekoa. Tietokone kaatuu jatkuvasti ja se hidastaa työntekoa. Ei objektia. Haluamme kaataa seinän, jotta saamme isomman tilan. Haluamme kaataa seinän, jotta saamme isomman tilan. Seinän on tässä tapauksessa objekti. Puu kaatui viime yönä myrskyn takia, mutta kukaan ei loukkaantunut. Puu kaatui viime yönä myrskyn takia, mutta kukaan ei loukkaantunut. Ei objektia. Siivooja kaatoi vahingossa ämpärin toimistossa ja matto kastui. Siivooja kaatoi vahingossa ämpärin toimistossa ja matto kastui. Objekti on ämpäriin. Palvelin on kaatunut useita kertoja tällä viikolla. Palvelin on kaatunut useita kertoja tällä viikolla. Ei objektia. Virus on kaatanut henkilökuntaa petiin tämän syksyn aikana. Virus on kaatanut henkilökuntaa petiin tämän syksyn aikana. Objekti on henkilökuntaa. Ja sana peti on puhekielinen sana, se tarkoittaa sänkyä. Seuraavaksi puhekielinen dialogi. Katon nyt. Kahvia kaatu näppikselle. Voi ei, miten sitä nyt sinne kaatu? Mä kaadoin sen vahingossa itse, kun kurkotin puhelinta. No ei se mitään. Oota, mä haen papruua. Seuraavaksi katsomme esimerkit toisesta verbiparista, mutta sitä ennen haluan kertoa materiaalista.
Jos tämä aihe kiinnostaa ja jos haluat harjoitella näitä verbejä lisää, olen tehnyt pienen ilmaisen eli maksuttoman PDF-materiaalin, jossa on esimerkit näistä kahdesta verbiparista. Jatkua, jatkaa ja kaatua, kaataa. Materiaalissa on esimerkkilauseet, puhekielinen dialogi sekä aukkotäydennystehtävä ja vastaukset. Kaikkiin on myös englanninkielinen käännös. Saat materiaalin, kun jätät sähköpostiosoitteesi ja samalla liityt sähköpostilistalle, jolta voit poistua milloin tahansa. Linkki tähän ilmaiseen materiaaliin on videon kuvauksessa. Eli kun klikkaat linkkiä ja jätät sähköpostiosoitteen, saat materiaalin suoraan sähköpostiisi. Ja jos haluat harjoitella vieläkin enemmän, niin saat videon kuvauksesta tiedot myös täydestä 50 verbin paketista. Jatketaan sitten verbiparilla jatkua, jatkaa. Jatkua on siis intransitiivinen verbi, ei objektia. Jatkaa on transitiivinen verbi ja yleensä sillä on objekti. Kurssi jatkuu ensi viikolla. Kurssi jatkuu ensi viikolla. Jatkuu on intransitiivinen verbi, ei objektia. Hän jatkaa opintoja työn ohessa. Hän jatkaa opintoja työn ohessa. Jatkaa on transitiivinen verbi, objekti on opintoja. Kokous jatkui tunnin pidempään. Kokous jatkui tunnin pidempään. Ei objektia. Kyseessä on intransitiiviverbi jatkui. Me jatkoimme keskustelua kahvitauolla. Me jatkoimme keskustelua kahvitauolla. Keskustelua on objekti ja verbi jatkoimme on transitiiviverbi. Palaveri on jatkunut jo yli 2 tuntia. Palaveri on jatkunut jo yli 2 tuntia. Ei objektia. Verbi on jatkunut on intransitiivinen. He ovat jatkaneet keskusteluja päivästä toiseen. He ovat jatkaneet keskusteluja päivästä toiseen. Tässä objekti on keskusteluja ja ovat jatkaneet on transitiiviverbi. Katsotaan seuraavaksi puhekielinen esimerkkikeskustelu. Hei, miten se kurssi meni? Se jäi vähän kesken keväällä, mutta nyt se jatkuu taas ensi viikolla. Ai kiva. Meinaatko sä jatkaa sitä? Joo, sama ryhmä ja ope, niin on helppoa jatkaa. Jos tykkäsit tästä videosta ja haluat harjoitella lisää transitiivi- ja intransitiiviverbejä, käy lataamassa ilmainen näyte videon kuvauksessa. Maksuttomassa materiaalissa on nämä 2 verbiparia, puhekielinen dialogi ja harjoituksia ja vastaukset niihin. Lisäksi kaikki on käännetty englanniksi. Linkki löytyy videon kuvauksesta ja jos haluat opiskella lisää, saat sieltä myös tiedot 50 verbin paketista. Kiitos paljon, että katsoit ja nähdään taas pian.